pelissä toimi se Knife on Deserve, kun siellä on niinku jotain 60 tyyppiä niinku samassa lajassa pomppii, niin se ei pysty ottaa sitä oikea targetti, niin se pitää sitä käydä niinku puukkoa kädessä vaan. Se ei pysty iskeä mihinkään. Onko sä ollut semmosessa vai mitä hittoa sä puhut? Se ei pysty iskeä, jos siinä on monta vittu paska servu. En mä tiedä edes mä. Kyllä mun mielestä ainakin sehän ottaa sen jonkun niistä siitä läjästä sitten. Mulla se on aina, jos se niinku olisi viisi tyyppiä niinku selkä mua päin, niin se ei ota ketään niistä, se runkaa sitä puukkoa vaan siinä. No jaa! Tuu tänne! Ei päästä. Disconnectaa, niin tuu takas. Vittu. Nopee! Anteeksi, yritän auttaa. Kaikki on ragee. Hei, Misu! Mä jaksan, kaikki kissat tulee koko ajan hyppii tänne ja leikki jotain sankaria. Motion sensori. Mä löysin sen motion sensorin, tiedätkö, kohta puukrataan. Joo, kiitos, missä meidän talas. Disconnect on. Tuu maakittari, no vittu, kun sä nyt pääsit tänne sitten. Aaaa, tappakaa se! Mä osun sen X-poolle. Mä laitan tää hiton pommi. Vittu. Ne tulee ylhäältä. No mä kuulen kivasti. Oi. Huoli. Kumppaneita. Huoli. Mä unohdan nyt sut. Jätän sut yksin. Joo, on Antti tietty. Vittu, sä lensit. Sä teit niinku väärinpäin kärryn pyörään tossa ilmassa. Mä oon hyvä. Taitava, joo. Mä jätän sit yksin taas, hei. Joo. Oliks se toinen medikki? Hei! Supportti, se on se ylhää muutenkin. Joo. Sorry, buddy. Ammutaan.
hostile soldier in your AO. Over. Puutissa on. Joo, hyvä kun näkisikin jotain. Toi menee niin semmoseks epäselväks tää ruutu kun menee ulos rajoilta. Osu tää noissa kun... Tammuttiin oikeelta! Se tulee sua kohti, hei sun takana. Joo, mä huomaan. Mut kun tuosta tulee naamastakin, niin... Tuli joka puolelta taas vaihtajaks. Look out, I spotted a hostile machine gunner, over. Tää sun kuva klitsaa hyvin paljon, kun sä oot siinä. Majumissa. Noin. Mä saan ton nyt päästä. Oh. Joo, en mä osunut ainakaan sun päähän, vittu homo. Et sä huomannut sitä? Nytpä se vasta huomasi. Nyt sata leuna. Justice. Joo. Tosi justice. Hitto! Tää on mut tisnipuun, en tiedä mistä. Mukavasti niinku, takaa. Joo, sata leveä siellä takana niinku... sinne päin me katottiin niinku kello 12 ampusitkin. Joo, mä näin sen. Mut kun se on taas niinku, et koko vitu vihollistiimi kattoo mua, niin en mä voi tehdä mitään. Niin sä loukki, tää muuta kuin me kaksi. On se jotain randomi tässä. Tää antaa sen olla siellä. Ei anna, mä ammun siput, aion sniputtaa sen. Mäksä settis tänne? Mä näen sen. Mä ammun ehkä puoli milliä sen päästä ohi. Taas se. Okei. Okay. Paikilla pään. Ei se joku Juhan Nilkki voi käyttää mun C4 hyväkseen siellä. Mä ens huomannu sitä C4. Sä voit kattoo mun klipistä, mä en tullu, että mä saan double kill jotenkin tosi joudosti. Mä en tiedä mitä mä tapoin ennen niinku tolleen. Kaksi. Just niin. Enkä puukotta, niin antakaa niitä tappaa mut. No ei mulla asetta. Ei varmasti merikkiä missään, miksi vitussa olis? Siellä on kyllä merikki. Miks mun sniputetaan mun takaa? Jaa! Varmaan se satalevenen siellä oli taas. Ei ollu. Mä... Tai en mä tappanu sitä, mut joku muu sen tappu. Mä spottasin sen, niin... Ammattiin. Ei varmaan meni 500 miinus. Sitä paitsi se sata levelinen, joka sniputti oli noitten tiimissä. Siis what? Mitä? Mun tiimi tästä on oikein.
Vai vaihtoiko Anton tässä lopussa meidän tiimiin vai? Se on koko ajan meidän tiimissä. Ja jaa, mä katsoin, että se oli vihollisten tiimi. Sitähän sä valitti koko ajan, että just joo, juo käyttäisi edelleen hyväksi, mitä mä edes nähnyt. Just joo, puhutko se.